Hei, minun nimeni on Göran Paulsson. Ja minä aion kertoa teille tositarinan Minihameen synnystä. Yleisen tiedon mukaan Minihame keksittiin 1960-luvulla, mutta uuden tiedon valossa se olisikin keksitty jo 100 vuotta aikaisemmin juuri näillä alueilla. Kaunis päivä, eikö olekin? Kyllä, mutta kovin kuuma. Ja tämä koltto ei auta asiaa yhtään. Jumala tietää, että olet oikeassa. Lyyti, lisää limonaadia. Viime viikollakin meinasin kuolla tämän helman takia. Matkalla kirkosta kotiin joudun asiamaan metsän siimessä. Tiedäthän mitä tarkoitan. Perkele! Ei aviomieheni Perttikään tästä koulutusta oikein välitä. Ei sinne perhaan pääse. Ei näistä ole muuta kuin harmia. Iltaa, arvon neidit. Iltaa, kirkkoherra. Jumalan syynämä ilta. Lyyti, kirkkoherralle limonaadia. Ei voi muuta sanoa. Mutta jälleen kerran hytse voi olla tilannossa vaikka pieni tila. Herra, kirkkoherra. Siis ei, tämä ei joudu siitä. Tämä johtuu hänestä. Hän on peto naisen vaatteissa. Hän on onnistunut vikittelemään minua. Kuvitelkaa mitä hän pystyy tekemään näille kaikille miehille, jos hän pelkästään minulle pystyy tekemään noin. Minä olen oppinut mies, olen ollut kirkossa monta vuotta ja tämä nainen on Eeva uudelleen syntynyt. Katsokaa hänen hiuksia, punaiset hiukset on merkki saatanasta. Kuvitelkaa, olen antanut pikkusormin, hän on vienyt koko käteeni. Meillä on pakko puhdistaa paratiisimme. Ottakaa hänet kiinni ja puhdistakaa hänen sielunsa. Puhdistakaa! Hän vie koko sieluni, hän varastaa sielun. Viekää Eeva pois! Viekää Eeva pois! Langettakaa huomioon hänen sielunsa. Veden, että voi puhdistaa syntisiä. Hän teki vettä, että hän voi pestä synnit pois. Sillä on aina mikä on väliä. Heittäkää saatanan morsia veteen. Puhdistakaa hänen sielunsa. Puhdistakaa! Puhdistakaa! Riittämättömyys on maailman palkka! Traagista. Kovin traagista.